Ai, siellä muuten kaadutaan heti alussa, kyllä. IF Minkken, Sundqvist kaatuu, pääsee, taas ollaan nuri. Edelleen Sundqvist Vanta. Voi ei. Ja Sauva, sauvarikki. Sauvarikki, kylläpä alkoi Minkkenillä tuplapannuilla tämä kilpailu. Vantaa Hiihtosaaren joukkueen Mikko Kuusela siinä. Siinä kuvan keskellä nurin. Pikkusen ohjelmaa vielä muille. Uusi kiihdytys. Ja huppista kei. Ai, ai, ai. Ja sieltä sitten oikea sauva käteen. Oli saanut tuollaisen tilapäissauvan. Ei vielä remmiä kuitenkaan kiinni. Siellä Höknapat ja Parantainen hiihtivät eilen hyvin. Ja nyt sitten alku on tämmöinen. Nyt ei, ei tuota niin... Ei kelvannut siitä sauvaa ja oli menossa tuonne sitten seuraavaan hakemaan. Kyllä puistelee päätä.